Bruno Lahko ja hänen orkesterinsa Lepakot esittävät Foxtrotin Aleksanterin jatsyyhtyeen. Alexander's ragtime band. Nyt kuunnelkaa ja ihailkaa paras orkesterimaan. Kun he signaalia soittavat, niin luulet varmankin, että kutsun astua saat jälleen riveihin. Parhaiten senkin soittavat. Tosiaan nyt katsokaa ja kuunnelkaa orkesterin johtajaa. Ei parempaa Feldemann voisi löydä milloinkaan. Ja kun he rytmikkäästi soittelevat Swanee River, ei parempaa voi odottaa kuin Alexander's Ragtime Band.